Tosiaan nyt ollaan tultu tänne torille, missä sitten tapahtuu tämä kuuluisa Käärijä Eurovision vuotta torin juhla. Tuo katso, me tupaa kerännyt nää. Avauskerralla tohon kohti tulee sitten se lava ja siinä sitten miljoona paine yleisö, ellei kymmeniä ihmisiä vaan tullut paikalle. Ja sitten tuossa varmaan makkarankojut tulee, mistä voi sitten ostaa kaikkia vaikka kääriä, tortteja ja kaikkea kivaa viisujuttuja. Ja mä uskon, että tulee hyvät juhlat, että vielä pitäisi voittaa ne viisut, mutta joo.